Jees. Perinteinen paikka. Taivanvaaren ankkuri huipulla. Jos meinas noita loivempia pätkiä tosta kesällä meinas tuolla noutoja tossa jyrkemmällä pätkällä, mikä on tehty kumpareitten reenimäeksi. Vähän fiksattu. Katellaan minkälaista pätkää saa. Ottaako tää mikki enää tästä meidän hienosta tallennusjärjestelmästä mitään puheita. Laittiin tommonen vähän harvempi tausta, niin vois kertoilla vähän näitä juttuja. Jakkara vielä alas tuolta. Ei mennä turvalle. No. Vähän mukavampi pöykyyttää, kun ei tarvitse varoa. Lähdetään go go! Huhhuh. Tällainen se olisi jotain toisesta suunnasta. Tuossa näkyy soraränniä, niin vesisateet on sitä vähän tuonutkin. Se vene vähän sen tulee niin isoa mukulaan, niin se alkaa olla vähän hankala röykyyttää tällä vehkeellä. Sitten taas toi ankkurin linja, niin se on ylhäältä niin pitkää se rehu, että jos siinä on notkelmaa, niin voi tulla turvatsalla go go! Voisi tietysti teknistä pätkää, mustaa mäkeä tulla koittaa, pääsikö sieltä nenille menemättä tulla alas. Laitetaan nää nousut hylkyyn ja koitetaan pärjätä ilman, että nauhaa.